Minä olen Jukka Hautanen Stokke Racing -tiimistä ja ajan kilpaa SM Drifting-sarjassa takavetoiseksi muutettu Lauri Anel. No tervetuloa seuraamaan meidän tallin tapahtumia tälle kaudelle. Yritetään tässä Mimmun kanssa saada ahtoja nousemaan Audista. Meillä on nyt asetukset tässä, että pitäisi noussa 1,2 baaria aharat, mutta me ei olla päästy kuin 12 psi, että vähän yli 0,8 baaria. Ja tässä nyt kokeillaan kaikenlaisia. Löytyy Immusarjastakin kaksi pientä reikää vielä, ne on nyt tilkitty. Meinaa vähän nyt olla ongelmia tämä ahtamisen kanssa. Tämä tuntuu, että tämä ei enää ahra samalla lailla mitä ennen. Mutta, me nyt tässä vielä selvitellään. Katsotaan, mihinkä tulemahan tässä nyt päässä tämän lopputulokseen. No, onnistuuko tämä nyt? No eihän se nyt oikein onnistu. Imusarjassa, tai onnekin tuolla on uusi vuoto. Pitää ruveta tutkimaan taas huomenna lisää ja illasta. Ja nyt kun tältä tappeltilta kattoo, niin mä tiedän, näettekö te. Korkein ahtopaine oli tuossa 12,7 psi. No, se on jotakin 0,809. Olisikohan baarin verran. Mutta se jälkeen heti, niin siitä kun lähdetään vetää eteenpäin, niin se laskee tuohon 10,7 psi. Ahtopainetta saatiin parannettua sillä, kun kiristettiin remmi tappihin. Mutta en tiedä. Tervepä terve! Joo, mulla on tässä todellisia ongelmia näköjään tuon Imusarjan kanssa. On hitsattu uudelleen ihan sellaisia pikkusia reikiä Imusarjasta. Ihan sellaisia täppäiltyvää paria kohtaa nuppinen olan kokoisia reikiä umpehen. Ja on ruvettu jo miettimään, että luistaako remmiä. Kun on uusi alumiininen hihnapyörä tuossa remmiahtimessa ja niin, ei meinaa oikein tulla nyt niitä ahtoja sieltä, että huiput on ollut 0,875 ja siitä lähtee sitten laskuhun ja pysyy johonkin 0,73 loppuhun asti. Vaikka oikeasti pitäisi olla 1,2 paarin paikkeilla alusta loppuhun asti suurin piirtein edes. Ei vitsi, siellä on nyt tällä hetkellä kaksi tiivistettä tuolla laippojen välissä. Pahoittelen, kun ei nyt pääse näkemään oikein hyvin. Mutta kumminkin niin sieltä välistä nyt kusee pahasti. Mä uskon niin se, että silloin kun me ekan kerran hitsattiin ne laipa pikkusen väänty todennäköisesti. Ne vääntyi, koska mä joudun porata niitä reikiäkin isommaksi, niin ne vähän vääntyy. Elikkä kun sinne tulee vaan tarpeeksi painetta, niin ne se pikkuhiljaa rupeaa päästämään oikein isolta pinta-alalta ilmaa läpi. Jotakin tällaista. Mutta nyt mä irrotan nuo kaikki romut tuosta noin ja mä liimaan ne tiivisteet sinne kiinni. Tää on mun sotasuunnitelma. Tällaiset tiivisteet, Imusarjan tiivisteet nyt, niin aion liimata suoraan nyt noihin kansiihin kiinni ja Imusarjaan, niin jos me nyt saataan se sillä sitten pitämään. Täältä on alapuolelta vuoto. Täältä. Huomenna sitten selviää pitääkö. Joo, mä oon antanut sen täällä tallissa nyt Imusarjan liimojen kuivaa 2 päivää ja oli jättänyt sitä 8 päiväksi virrat autohan päälle ja siitähän oli akku ihan loppu.
Mutta nyt testataan tuota, pitääkö ne laipat. Jos ei ne pidä, niin lopetetaan tää koko harrastus. Elikkä mä otan tuohon läppärin, niin näkö oikein paljonko paine nousee. Kun painetaan tuosta venttiilistä ilmaa sisään. Katsotaan mikä se nousee. Viimeksi nousi 0,06 baaria, että melkein 0,1 baaria. Sitähän ei saa nostettua kauhean korkealle, koska tämä laippa tässä vuotaa. Se pitäisi olla jostakin 10 milli teräksestä alumiinista tehty tää laippa, että se vuotaa sitten täältä välistä. Mulla nyt ei oo sellaisia laipanpaloja täällä näin, niin ei. Onkohan tuo joku 3 millin levy? No niin, nyt rupes tapahtumaan. Ei. Helvetti. Ei tästä tuu mitään. Ei vittu tästä ei tuu mitään. Tää taas saippua verellä kattella tuota mahdollisia laipan vuotokohtia. Se on jännä, vaikka tuolla on niinku liima välissä tiivisteen molemmin puolin, niin se ei vissiin se imusarja mene vaan pohojahan asti enää. Se on vääntynyt niissä hitsauksissa kierrohon. Ei vittu, onko ihan oikeassa? Kyllä sinne vähän paremmin pitää, mutta kyllä tuo vieläkin vuotaa läpi tuolta. Mä lyön noukan kiinni ja pitää vissiin lämmittää tuo auto ja käydä vaan mittaamassa ne hahtopainet, onko ne noussut mihinkään, mutta vuotaa edelleen. Mä en nyt saa teille kuvattua tuolta oikein, jos saisinko odottaa. Melkein paras ratkaisu olisi tehdä kokonaan uusi imusarja, mutta ette kuule tiedäkään minkälainen homma. Homma on tällainen imusarja tehdä, mihin pitää olla vähän mitakin niin kohdallansa. Vähän joka suhteen. No ei tästä näe koko linjaa. Vittu. Ja jos siitä näkyis jotakin. No ei siitä näe mitään. Tää vähän nostaa. Tuossa on niinku tuollainen alumiinilaippa vielä tuon imusarjan alla, että tuo imusarja tulee oikeaan kohtaan. Se on jo jouduttu tehdä ihan aluksi, niin näyttäis, että suurin paine tulee niinku sieltä alta. Mutta kun aivan vitun käsittämätöntä, koska mä testasin vielä, että ne oli kiinni tuossa kannessa, mutta ehkä näyttää nyt siltä, että nekin on ruvennut vuotamaan. Mutta ku ja sitten kun tätä puolta katsoo, niin tuolta ei tuu juurikaan, mutta sellaisistakin alueista vuotaa kumminkin läpi tuota, joihin mä oon laittanut liima. Ja ei oo mitään paskaa liimaa. Se on sitä Loctitein tuota niin, moottorin kasausliimaa, jolla lämmönkesto luvataan hetkellisesti jopa 250 astetta, mutta jatkuvaa 200 astetta. Ja molemmin puolin tuota mustaa tiivistettä esimerkiksi tässä kohtaa. Mutta silti se on vielä 2 päivää saanut kuivaa siinä, mutta silti se tulee sieltä läpi. Nyt siellä on niinku liimattu tiivistäjät jo kiinni, niin se on vähän niinku vaikea jo ruveta purkamaan ja taas liimaamaan uudestaan. Niin katsotaan mitä se ahtaa. Se voi kato kun lämpö laajentaa, niin nuo voi mennä sitten siinä vaiheessa tukkohon. Niinku sen verran, että siellä se painehäviö ei enää tuu iso. Mutta kun noin monesta pisteestä vuotaa, niin suurella todennäköisyydellä lämpö ei siis se tulo vuotamaan. Katsotaan kuinka paljon mä lätkäsen nuo kiinni tuohon. No värkit ja laitetaan auto käyntiin, lämmitetään se ja käydään testaamassa minkälaista ahtopainetta tulee.
No niin, siinä käytiin hiekkatajalla nelosella taas vähän koittamassa. Katsotaanpas tuosta. Elikkä siinä olisi 13,6 PSI huiput tuolla ja tuota nelosella kiihdytys siitä ja paine pysyy aika hyvin, että tuolla 5500-6 tonnissa ei tohti niin nelosella enempää kiihdyttää, kun tuo lähtee ihan räpylästä siinä hiekkatiellä. Siinäkin rupeaa olemaan vauhtia jo aika paljon, niin paine pysyy 13 PSI:hin asti siinä koko ajan mukana. Eli nyt ollaan 0,937 oli huiput paareissa ja laski 0,896, että se on siinä 0,9 paikkeilla nyt ne ahtopaineet ja vähän ylikin. Mä huomaan siinä sellaista pientä, kun katsoo tuota käyrää, niin se ahtopaine ei ole sellainen vielä niin kuin kuuluu. Se lähtee niin kuin pikkusen keräämään sitä ahtopainetta, koska se vuotaa sieltä immusarjasta vieläkin jonkin verran läpi. Mutta katsotaan nyt, katsotaan mitä tässä tehdään. Kumminkin, niin, no onhan tuo nyt ennätysmäärä tällä hetkellä ahtopainetta, mitä tässä on niin kuin hetken aikaan ollut. Että jos tuo ahtopaine pysyisi tuossa noin, niin se voisi olla aika niin kuin sellainen soppeli yhtäkkiä näin kuin miettii. Nyt mun pitää säätää vähän näitä etupään, tai mitata noita etupään pyörän kääntyvyyskulmia Ackermann kulmaa. Pikkusen katsella, että muuttaisiko sitä noilla pyörän kulma sisään ja ulos säädöllä. Katsotaan. Mitä nyt siinä huomasin, kun on päässyt tosiaan testaamaan autoa, niin isossa kulmas, kun heitti auton ison kulman ja ei ole pitoa kauheasti, niin se auto rupeaa vetää rapukävelyä. Mä uskon, niin se johtuu tästä Ackermannista. Elikkä nyt mä rupean mittailemaan, niin kuin jo, siis se rupesi jopa kuivalla tekemään. Mullahan on se ongelma, että tämä auto ei liiku vesisateella yhtään mihkään, ja mä haluaisin selvittää sen, että mistä se johtuu. Koska jos pito katoo takapäästä, niin tämä ei liiku mihkään, koska tuntuu, että etupää jarruttaa. Katsotaan, mä yritän nyt selvitellä tästä näitä Ackermann kulmia, niin katsotaan, miltä tämä vaikuttaa. Kääntyy tää sisälle. Ennen kyllä niinku paljon heitä. Tuosta nyt huomaa tuon, että kun täällä kääntyy ulos 61,5 astetta, niin täällä kääntyy, no täällä itse asiassa se jäänyt harittamahan sitten, että aika hyvä juttu.
Mutta mun mielestä se saisi harittaa enemmän. Sitten tuolla, kun tuolta kääntyy ulos, se kääntyy 60 astetta, niin täällä kääntyy sisään 62 astetta. Elikkä nyt se vetää, tuolla puolella se vetää niinku auraukselle. Näitä mä pystyn tässä nyt niinku hallita. Siis jos me rupeaa laittaa harjoitukselle päin, niin pyörä rupeaa näin kääntymään. Noin, ja asteet rupeaa pienenemään. Ja todennäköisesti sitä mä yritän, koska mitä enemmän auraukselle laittaa tuota yhteiskulumaa tappikulumissa, niin sitä paskemmaksi ainakin tämä aurinohjaus menee. Tiukille menee nämä hommat. Mutta tässä lauantai-iltana niin koitetaan nyt saada säädetyksi tätä etupäätä vähän sellaiseen kondikseen, että jos se paranisi. Huomenna mennään testaamaan, niin jos tuo etupään käytös vähän paranisi sitten, kun saatais vaan sumplittua, tai saisin sumplittua nuo pyörän kulmat, niin parempiin asetuksiin. Nyt mulla on nämä perusmitta-asetukset tässä kaikki otettu, ja nyt mä lähden muuttamaan vaan sitten Ackermania. Mä oon sinne vetänyt maksimikulmat sisään ja ulos kääntyessä. Uudestaan mä ottanut vähän 25 mm spaceria pois tuolta etupäästä, ja mä lähden nyt uudestaan säätämään tuosta. Dodi, jos lähdettäis vaikka testaamaan vähän tässä hetken päästä, pitää vielä pakkailla tavarat. Siinä on merkkailtu nyt, mitä saatiin muutettua. Pidetään nyt ne salas vielä itsellä omana tietona, koska itsehän mä tässä testailen näitä vaan, ja näistä ei välttämättä kannata kenenkään ottaa mallia, koska nämä on niin raakatestejä, ei tiedä yhtään mitä tapahtuu, niin turhaa te niitä katteletta siinä. Niin koitan vetää auton trailerille ja ruveta pakkaamaan tavaroita ja lähdetään lapuolle testaamaan. Se imusarja nyt vuotaa siellä vähän, mutta huippuahtopaine nyt oli tosiaan sen 0,93, ja sitten se tipahtaa sinne 5-6 tonnin paikkeilla, niin se tipahtaa sinne 0,9. Mutta katsotaan nyt, että toivotaan se, että se pysyy se ahtopaine nyt siellä 0,8 paremmalla puolella, niin siellähän on tehoa jo enemmän kuin viime kaudella, sen perusteella ainakin. Mä voisin ottaa sen immusarjan vielä irti, mutta kun se on nyt se justiin se paska homma, kun se on liimattu ne tiivisteet sinne, niin ne on varmaan aika hyvin jässähtänyt sinne. Mun pitäisi tilata Sparetolta uudet tiivisteet sinne imusarjaan ja sitten yrittää repiä tuolta irti ja sitten vetää uudestaan vielä ne välilaipakki sieltä liimalla kunnolla kiinni. Kaikki kerralla liimalla kiinni ja ehkä se sitten on hyvä. Tai sitten miettiä sitä imusarjan laippojen oikaisua, mutta vähän vaikea homma. Ei ole yksinkertaista. Ja ei se silti ole edes hyvä, vaikka ne oikaasoo. Siinä on yksi juttu. Mutta ei mitään. Nyt mä rupian pakkaamaan tavaroita ja kohta ollaan sitten Alatalkkari-areenalla tekemässä pienet testit. Tunnustellaan vähän auton etupäätä ja minkälaiseksi se meni, ja ei mitään. Katsotaan, mihin ne ahtopaineet pysyy.
Minkähänlainen huuli tässä niinku alun perin ollut? Oi jumala, onkohan tää vanne vielä? Onneksi meillä on tuolla noita vielä niinku kaksi vannetta periaatteessa ylimääräisenä. Ai eteen. Testistä palattu kotia ja nyt on tiistai ja tässä on muutama päivä nyt aikaa valmistautua Kuopion SM Drifting Round 2 -kilpailuun, niin eihän siellä nyt oo niinku vetoja vielä tarpeeksi, varsinkaan semisliksille, mitä pitäis niinku olla. Tehot on, se ahtopaine vähän seilaa siellä harmittavasti, että ei nyt Kuopion, ennen Kuopion kisaa ehdi tehdä mitään muutoksia, että tällä setupilla nyt lähdetään koittamaan, onko mitään mahdollisuuksia siellä räppiköydä muiden seassa. Tämä perusjuttu, että katsotaan mikä se riittää. Mutta hei, nähdään Kuopiossa ja yritetään Kuopion jälkeen taas tehdä pikkuparannuksia paineiden suhteen ja sitä rataa. Ei mitään. Nähdään Kuopiossa ja toivotaan, että vehke kestää ja pelittää ja saa taas Kuopion kisasta edes vähän sarjapisteitä. Jäädään siellä!